Mm. No, mitenkä menee miehelle? Mitä se on? Ootko sinä muuten Jani kuvannut ikinä ittees niillä YouTube-videoilla? En oo. No miksi? En oo. No miksi et oo? Koska minä oon yksi ollinen. Sinä oot Viksu ja Vilmaattinen. En ole viksu, mutta niin. Yritän olla ikävä eikä mukava ihminen. No sinähän oot mukava ihminen, ei siinä mitään. Kerrohan Jani joku vitsi. Mä en osaa vitsiä kertoa. Joku hauska juttu. Nytkö osaa? Perkelikö osaa? Joku semmonen hapaneidon syöntijuttu tai joku. No ulko löytyy kyllä. Niin. Kyllä, kyllä. Tuosta ojenpa heitto. Tää biisi. Toimiko sulla? Kyllä toimii. Lähdekö paneen? Ei kai myö panna. Ei myö panna, mutta biisi. Sitten, taiko, silloin kun oli Perö Heikkilä, eikö se ole se? Peukkua!